Tervetuloa Koukuskanavan ihan uuteen konseptiin. Me ollaan pyöritelty näitä meidän klassikkosarjoja pitkään, mutta tänään me siirrytään ihan tiettyyn genreen, nimittäin musiikki. Meillä on tänään vieraana Lauri Haav. Tervetuloa. Kiitos. Vamos, vamos, vamos. Suoraan Jyväskylästä. Just näin. Ajo kuulemma 2,5 tunnista tänne. Joo, just ajoin tosta. Suori 100 metrin päästä tänne. Joo, about. Kyseessä on siis levyraati. Ei ihan perinteinen levyraati, vaan tänään meillä on 4 eri kategoriaa, jotka kaikki liittyy musiikkiin. Teidän pitää tänään tunnistaa artisteja ja biisejä. Teidän täytyy jatkaa lyriikoita. Mm. Teidän täytyy vastata tietovisakysymyksiin sekä tietää, mitä yleisö on mieltä. Mitäs Lauri? Kaikki hyvin. Mites tässä? Kaikki albumi tulossa ja... Joo, levy tulossa, kyllä. Kaikki hienosti. Joo, kaikki ihan hyvin. Vähän kiirettä pitää, mutta... No näinhän se on. Ja tosiaan väärästä vastauksesta vuoro siirtyy toiselle. Ensimmäinen kierros. Tunnista artisti tai biisi. Jos tunnistat molemmat, saat 2 pistettä. Jos tunnistat vaan toisen, no, se 1 piste. Saaks olla kädet tässä jo näin vai? Totta kai. Okay. Onks te valmiit? Joo, täysin valmiit. Tää on todella jännä juttu. Ei vittu. Yes! Roope. JVG Tuulisi! 2 points! 2 points! Ja ei tarvi mainita fiittaajaa silleen mitään merkitystä. Pete Parkkonen. Ai se otti senkin vielä, mut siitä ei saanut ekstra pistet. Mut me lähdettiin helpon liikenteeseen. Ihanaa! Lähdettiin helpon liikenteeseen. Oi! Tosta me päästiin alkuun. Tiedätte nyt selkeästi jutun juonen, tästä täytyy olla nopea. Yes. Seuraava biisi. Lauri. Oho. Mitä? Kaija K. Tina Kenkä tyttö. Ja 2 pistettä, se oli nopea. Se oli siis niin nopea, että mä en Mä ehkä jopa vähän venasin sua. Mä olin silleen, että eikö sä paina, ja sit mä olin silleen, että let's go. Mä en jotenkin ehtinyt edes reagoida asiaan, se tapahtui niin nopeasti. Mut toi on kyllä klassikko. Toi on kyllä klassikko. Kaija K on keikattu, niin se on meininki kyllä. On. Mä en kyllä muista, koska mä oon viimeksi ollut. Ois kyllä pitänyt käydä sitä diettä. Mä oon jotenkin naurattaa vähän nää junnut festareilla, kun ne vetää sitä mospittia Kaija K keikalla. Joo. Vetääks ne Kaijan keikalla? Joo, tässä oli joku video. Ei. Vittu, se on musta niin älytöntä. 3. biisi. Mitä? Ei! Tää on BMMP. Niin no. Onks tää Rusketusraidat? 2 points! Ei! Sä näet saman tien sun ilmeessä värähti, että sä tiesit sen. Mä artisti löyty, mutta ei biisin nimeä. Lauri on hyvä. Ai. Lauri on hyvissä nyt. Me tarvitaan tähän semmoista ison munasta energiaa. No tässä on 3. Let's go. Nyt tulee sit nopeasti nipet. Tää on Cheek, Jippikaijei. 2 points. Mä oisin sanonut vittu Thunderstruckin tohon. Laurilla on vaan nopeempi käsi. Sä lyöt joka kerta sitä. No eihän oo kertaakaan lyönyt. Se voi olla. Se ottaa sen reaktion. Mulla on aika nopea, mulla oikee suoraan aika nopea. Mm-hmm. Sä oot kotosi Jyväskylästä. Just näin. Toi murre myös kertoo vähän silleen, että hirveesti pari on sen nähty. ei. Mennään eteenpäin, seuraava biisi. Nyt oli Roope. Yes! Nyt oli Roope. Kashmir, Vadelmavene. Oikea vastaus, 2 pistettä. Meillä on 3 jäljellä. Sytyn nopeudelle. Vittu! Lauri. Mennä. Hei, vastaus! Tää on Iben biisi. Sit saa 1 pisteen. Tuleeko biisin nimi? Onks tää iCloud? 2 pistettä! 2 pistettä! Mut sä oisit tiennyt tän. No kyllä mä oisin tiennyt iCloud. Sä oisit tiennyt. Se on listalla isosti. Jos haluatte nähdä mun spotterin lista, niin löytyy Spotifysta. Tässä on sitä jotain. Big shout out. Lauri käy nopea katsomaan sen biisen. Tässä on sitä jotain. Se on mun listan nimi ja siinä on se lapsi. Niin. Semmonen vittu meemi lapsi, ketä kattoo ja sit mä oon editoinut siihen Joonan päähän. Mahtuvaa. Lauri käy tän videon jälkeen kattoo, onks se sun biisen. Sitä ajelee Jyväskylään, lähtee Suomeen. 2 jäljellä, seuraava. Oho. Roope. Mä ehkä tiedän myös, mutta sä voit sanoa. Tää on listalla. Roope. Korelan FBB. 1 piste. Artisti oikein. Mutta eikö tää oo julkinen persoona? Ei niin julkinen! 1 piste sieltä! Ja siinä on Black Flacco myös. Onhan tää! Kyllä. Mä annan tosta nyt siis... Perse! Noniin, molemmille 1 piste. Ei hitto, toi oli julkinen persoona. Tämän kierroksen viimeinen tulee tässä. Mitä? Tää on kettumassaan jälkeenkään. Bruh. Mitä? 2 pistettä. Mä olin sinne, että onko mä väärässä? 2 pistettä. Mä menen enää himaa. Ei, 2 pistettä. Tosta melodiasta mä en saanut. Tajun. Wow! Mä en oikein osannut sanoa, koska tää on tosiaan ensimmäinen tätä konseptia ikinä. Mä en oikein tiennyt, miten tämmönen arvaa biisi kautta artisti menee. Ilmeisesti muusikolta tää menee aika hyvin. No mut kyllä tää meni mullakin ihan hyvin. Anna tänne vähän kredittiä. Ei meillä ole mitään ongelmaa. Lauri ensimmäisen kerroksen jälkeen 11 pistettä, Roopelle 5. Mennään. Mistä 5? No vittu. Ai niin, aina sai 2. Aina sai 2. Joo. Ja sitten tosta yhdessä sai vaan 1. Tässä nyt tuli aika tommonen vähän underdogi olo. Meillä ei ole mitään ongelmaa. Älä huoli. Alus vasta. Kyllä. Seuraava kierros on tietovisa.
Meillä on 6 kysymystä, kaikissa on 4 vastausvaihtoehtoa. Yksi niistä on oikea. Lauri selkeästi vei round 1. Nyt on tietovisa-aika. Ensimmäinen kysymys tulee täältä. Mikä oli vuoden 2022 soitetuin biisi Suomessa? Ai niin, vittu vaihtoehdot. Jaha. Aika itse varma. Mä tarviin ne vaihtoehdot sitten. No, vastausvaihtoehdot tulee. A. Bes Rampam Pam. B. JVG Ammattimies. C. Ramses 2 Villieläin. D. Aisa Kelliotin 20 min. Onko sulla jo vastausvuoro? Oh. Okei. Okay. Tuo oli tommonen skämmi vastausvuoro. Ja Laurille tiedoksi, jos Roope vastaa väärin, saat pölliä pisteen. Mulla ehkä haisu. Joo, mullakin. Paitsi et koska se biisi tuli. Ei, fuck it, pakko kerätä. Mihin? Onko se kiire? Okei, mä vastaan tähän, koska Messin biisi tuli aikaisemmin. Mm-hmm. Ja mä vastaan tähän Bessin Rampampam. Vaikka sitä villieläintä kyllä soitettiin ihan järkyttävät määrät. Mut mun mielestä tuli sen verran myöhemmin, että kerkeekö se siihen, siihen haippiin, että siinä on riittävästi kuuntelua siihen. Mä veikkaan, että mä saan vastata myös. Ine munaa. Mä veikkaan. Mulla on semmonen haisu. Se on oikein! Bessin Rampampam oli vuoden 2022. Kuunnelluin biis. Mitä sä olisit veikannut? Mä muistelin, että se oli Ammattimies. Se oli itse vaihtoehto. Oli. Pois lukien Aisakin 20 min, niin toi top 3 oli siis järjestyksessä. Eli Ammattimies toistaiseksi kuunnellut, Ramsesin villieläin kolmanneksi kuunnellut. Seuraava kysymys on ehkä tämän koko jakson ainoa kysymys, joka liittyy ulkomaille. Okay. Kysymys kuuluu näin. Kuka on kaikkien aikojen kuunnellun artisti Spotifyn mukaan? Tai Spotifyssa? Kaikkien aikojen? Kyllä. Kenellä on eniten striimejä Spotifyssa? Vastausvaihdot tulee täältä. A. Drake. B. The Weeknd. C. Taylor Swift. D. Justin Bieber. Vähän. Lauri, totta kai mä otan tän. Niin sä osaat sen. No siis tot, no sä saat vaan. Niin. Et sä kysellä. Aa, tää on paha. Äijä muutti Lahteen. Kaikkien aikojen. Joo, kenellä on eniten striimejä Spotifyssa? Tällä hetkellä. Joo. Just tälläkin hetkellä. Just tällä hetkellä. Tää on kyllä vaikee. Siellä ei ollut Ed Sheerania vaihtoehtona. Ei ollut. Mä vastaan sen. 5 points. I do it for my brother, Drake. Drake on 1 piste. Oikea vastaus. Kyllä, Drake. Seuraava kysymys. Kysymys numero 3. Mihin ammattiin Antti Tuisku valmistui uransa jälkeen? Ime vittu alkaa. Mitä? Mä en ehtinyt sanoa edes vastausvaihtoa. Vittu lääkärikö siitä tuli? Arvaaks mä ilman vai? Niin... No mä voin antaa ne sulle. Anna ne mulle. Liikunnanohjaaja. Ei. Terapeutti. Joo. 1 piste. Toi tuli tyylillä. Toi oli hieno. Toi oli vibe. Ja siitä tuli terapeutti. Joo. Siitä oli joku juttu tämmönen. Tai mä siis siitä mä näin, kun oli jotkut oli tyyli, mä tein oliks nyt vituttanut hinnat, että ne on niin kova. Tai joku tämmönen, että sä tuut sen vastaanotolle, niin se on niinku kallista. No totta kai se on. Totta kai se on. Se ei ollut niinku suoraan, tai siis se oli terapeutti, mutta se oli joku niinku spesifi. Joo, siksi mä olin silleen, että anna mulle ne vaihtoehdot, koska mä en saattanut ampua jotain vähän. Se oli siis joku fucking lyhyt aikainen. Se oli semmonen hiihtoterapeutti mun mielestä. Hiihto? Vittu mitä? Ja sit se valmistui siihen ammattiin tai jotain. Nyt on aika mielenkiintoinen ja katsotaan, nyt on tosi ajankohtaista tietoa haetaan ja ehkä jopa se kumpi on tän viimeksi kattonut, niin tietää. Mikä biisi on juuri tällä hetkellä Suomen Spotify Top 50 kärjessä? A. Jami Faltin Kertoimia vastaan. B. Huuko Taulut. C. Eke Chulu Oikee Mies. Vai D. B ja Jambon Silkkiin verhoiltu. Roope. Se on pakko olla toi D silkkiin verhoiltuna. Se on TikTokissa ollut niin iso hitti. Jengi on luukuttanut sitä. Enä on mikä? Silkkiin verhoiltuna. Aa, mikä niin, on pyörinyt TikTokissa. Mä vastaisin sen. Väärin. Mä veikkaan, että se on Taulut. Oikein! Ai se nousi noin kovin. Number one. Ja tänään aamulla tsekattu, jotta saadaan mahdollisimman ajankohtainen tieto. Wow. Joten oikea vastaus. Kiitos. Missä järjestetään festivaali nimeltä? Provinssi Rock. Tuomari. Mä kuulin sen ekana täältä ja täällä on Lauri. No totta kai sä kuulet, kun sulle... Ai, oliks Provinssi? Provinssi Rock, joo. Seinäjoella. Täh? Kai se nyt on Seinäjoella. No on se Seinäjoella, ei mitään ongelmaa. Mut onneksi tää on vaan 1 pisteen kierroksia. Siis sä et olisiks tiennyt? No en. Mä olisin vastannut sen vituille. Mut ei mitään, meillä on tokan kierroksen viimeinen lappu. Kenellä seuraavista on Suomesta kaikista eniten Emma Pystejä? Voi vittu. A. Cheek. B. Nightwish. C. JVG. D. PMMP. Mä en uskalla painaa tuota. Ai vittu. Kato, Laurikin alkaa miettiä. Miks mä painoin? En mä oo yhtään varma. No niin, vastaa nyt joku sieltä, mä saan sen. Mystinen toi Nightwish. Vastaako sen? Mitäs noin muut? Mä yritän miettiä niinku niitä uran mittoja tavallaan silleen, että et kel...
Tiedätkö sä? Totta kai mä tiedän. Paska puhetta. Se tietää sen jälkeen, mitä sä vastaat. Haluatko sä vastaa eka? Se on sun vastaus. Okei. Mä sanon, sen mä tiedän, että mä oon Kaliksella ollut, niin siellä on aika monta. Onhan niin, ainakin 3. Toista. No mä sanon JVG. Sä sanot JVG. Väärin. Niin. Hyvä, että vastasit. Mulla ei dataa aina. Tää oli mun data. Se oli data. Tässä muita vaihtoehtoja oli? No meillä on jäljellä Cheek, Nightwish, PMMP. Mä syönin hiekkaa kun on. Sä äsken sanoit, että sä tiiät. No se on beitti. Mä bluffasin. Niin, siis periaatteessa sä oot syönyt hiekkaa ehkä silloin. Kun nää on ollut relevantteja. Silloin kun Cheek oli hitti, niin mä olin oikeesti, mitä mä olin, joku 14. Cheek oli vielä paino bulilla silloin, kun sä olit täysikäinen. Mut noin kaksi muuta. 18-vuotiaan vai 19-vuotiaan silloin oli se. Pitäisikö vastata jotain? Oisko? Niin, oisko vastaus? Mitä sä vittuilet siellä? Sun meni vartti keksiä se sun vastaus, mut kyllä mulla on selkeä vastaus. Sulla on selkeä vastaus. No se on se Cheek. Se on väärin. Lauri. No se on PMMP. Se on väärin. Yeah! Nightwish vai? Nightwish. 16 pysti. Aika legendaarista. Vittu. Wow. Kierros 3. Jatka lyriikkaa. Ja koska on ohjelman juontaja niin, sekä myös virallinen tuomari, päätän onko tarpeeksi pitkälle jatkettu. 1-2 sanaa ei riitä, vaan pitää jatkaa. Onks vaan suomi mussaa? Pelkästään suomi. Kuinka pitkään sä soitat sitä? Mä soitan semmonen 5 sekuntia sitä biisiä ennakkoa, niin, sit menee kiinni, sen jälkeen täytyy jatkaa. Jos näen, että kyseessä on oikea vastaus, annan 2 pistettä. Selvä. Jos toinen ei saa sitä, vaikka lyö busseria ja saa vastausvuoron ja epäonnistuu niin, tai menee väärin, niin toinen saa tietysti silloin korjata. No niin. Mutta okay, korjauksella saa 1 pisteen. Okei. Okay. Täältä mennään. Ollaan me valmiita. Yes. Kun tänään lähden, otan mukaan mitä tarvitsen, taivaalta tähden valitsen. 2 pistettä, se oli spot on. Ja veti hyvin. Se oli spot on. Ja veti hyvin. Veti hyvin. Anna mun pisteestä 1:lle. Joo. Se tulee tuplaa, jos sulla on nuha joskus keikalla. se tulee ottaa siihen. Tää oli niin selvä tieto, koska sehän painoi butseri ennen kuin mä olin edes ehtinyt pysäyttää. Tää on joku teidän mökkibiisi. No ei, mä oon kyllä tällaista meidän mökillä kuullut. Että. Sehän soi Drake. Pistettiin lääväks pari kämppää, ei juotu pelkkiä mietoja. Herättiin keskeltä peltoa, lähettiin pämppää. Pistettiin lääväks pari kämppää. Mitä sä voit tehdä? En mä tiedä, mä just tajusin, että mä en voi tehdä hirveästi. Mitä sä voit tehdä? Mä en voi tehdä. Hei, kun mä olin nuori siis, ja okay, mä menin ryyppäämään. No kun mä en nyt taas tota tiennyt, vaikka me ollaan 11 vuotta. Mut siis, jos tässä saisi antaa ekstra pisteet, niin, tossa tulis. Mut tossa tulee 2 pistettä, se oli täysin oikein. Erittäin hyvä. Let's go! Mut on lyhyempi snippetti tässä biisissä. Joo. Olkaa saman tien. Anna sitä. Meistä tuli muurareita, taksikuskeja, suutareita. Riittääks? Kyllä se riittää, mutta osaisitko jatkaa? Voidaan hetki olla. Se riitti tohon asti, mä olin ottanut. Yks mun lempibiiseistä, noista okay, vanhoista klassikoista. Huomas myös tosta sun nopeudesta, kuinka rakas se olikin. Tää menee hienosti, tää sytyttää mua kyllä, että miten te toimitatte. Ja kyllä se huomaa, että se on vähän sytyttänyt. Joo. Turpa kiinni. Hei, jos on tässä vaiheessa vielä video mukana, meillä on reagointisarja meidän Koukus VIPissä. Käy ottaa se haltuun, maksaa 5-6 sieltä, sä pääset näkemään tämän kauden Ex on the Beach, viime kauden Ex on the Beach, löytyy temppari, singletowni, mitä ikinä, kaikki näet vaan täällä 5. Noin mukaan 2. ja 3. nimi, ne on vähän erilaisia. Sieltä tulee siis mun isovanhempien nimistä, mun toisen isoisän, eli Fajan nimi on Matti. Ja sieltä tulee... Onko se nimi Matti? Mitä vittu sä kello? Onko se jotain outoa, että sen nimi on Matti? Niin kuin sä oot kuullut aina nimen pappa vai? Seuraava biisi tulee täältä. Onko te valmiit? Mut jossain kohtaahan voi tulla niinku aivopieru, ettei muistakaan lyrikkaa vaikka miten innoissa. Mä oon siis oikeesti aika huono muistaa niinku muitten lyrikoita. Joo. Omaa nimeä pystyn muistamaan, mut. Käykö sulla useasti silleen, että sä unohdat jonkun sun oman biisin sanan? Yllättävän harvoin. Mut sit yleensä jos mä unohdin, niin mä oon mummisin tavallaan samaan rytmiin jotain. Joo, ja sit sä jatkat siitä, kun sä muistat. Jengi on siellä mospitis, vaan ne kuuntelee. Koska mä oon huomannut välillä, että jotkut artistit, ketkä unohtaa sen biisin sanat, niin sit se tavallaan vähän niinku jokee siihen kokonaan, että ne ei pääse siihen messiin, koska välillä
semmoinen epäonnistuminen siellä lavaalla, että sä unohat biisin sanat, mutta jos sä vedät siihen jonkun oman shown siihen niin kuin kylkeen ja pystyt jatkaa sitä siitä, niin se on musta vitu leija, koska se rikkoo sen standardin biisin ja sen normaalin keikan niin kuin rytmin. Joo, ei se niin vakavaa. Ei se ole niin vakavaa. Nebi oli hyvä esimerkki Ruissis viime vuonna. Se oli Masan keikalla fiittaamassa Ruississa. Veti sen Kimi-biisin. Niin. Vittu se unohti, kun se menee aika nopeasti, niin se unohti ne lyriikat. Sitten se oli vaan silleen rääky siihen mikkiin. Mä oon silleen mitään vittua. Tää oot pesee, onks te valmiit? Jees. Mä oon öissä töissä, en mistä ole. Väärin. Darra joo, kun ei ehdi tulla. Kebab rullaa tästä. Väärin. Täältä taas tullaan. Molemmilla väärin. Aha. No, miten se jatkuu tosta? No, mä eksin. Nyt oli vitu. En tiedä. Mä en ehdi. No mä aina Laurille tämän. Okay. Noniin, okei. Okay. Vittu mä unohdin. Mennä. Mä kelaan sen siihen vähän taaksepäin. No saanko mä jatkaa nyt? Et. Mä osaan sen. Mä tiedän, tää on se matsi. Aamun matsi. Mut onneksi meillä on tatsi vähän jäissä, pienissä häissä. Meneekö toi? Sano uudestaan, mä oon kuunnellut. Mut siinä oli kyllä yksi sana väärin. Okei. Okay. No hei, okei. Sun vuoro. Sä saat, kun sä oot niin innokas, niin jäätä mulle. Sä saat, mut se on yhden pisteen korjaus. Eikä kuunnella lisää, eikä kuunnella lisää. Sano. Vaikka aamulla on matsi. Onneksi meillä on tatsi. Vittu, teekö te yhdessä tämän biisin nyt tässä? Mihin nää nyt pisteet jaetaan? Hän molemmille yksi piste. Hän sanoo puolet, molemmille yksi piste. Valmis? Jep. Platina seinällä on saanut klubit täyttymään väest. Silti musta tuntuu, et mun jokainen sävel kertoo mun... Olisiko paineet? Paineet. 2 points oli spot on. Noni. Baby, mä en tarvi mitään muuta, kunhan saan suudella sun punaista suuta. Oliko tos yks sana väärin? Siellä oli vääryyttä, roopa. Baby, mä en tarvi mitään muuta. Jos. Se on se jos-sana, ei kun. Eli jos mä saan sunaista puuta. Kummallakin on itse asiassa väärin, mutta molemmilla on pitu lähellä. Jos ja kun. Jos kun saan suudella. Ei se on kun. Onko? Mä en tarvi mitään muuta, jos. Vittu, kun sanoin, että tää on jos. Onko mä hiljaa? Mä oon vittu hiljaa. Se ei oo punaista suuta. Onpa. On se punaista suuta. Punaista huulta. Se rimmaisi. Jatkaanko mä eteenpäin? Kaksi sanaa on nyt tavallaan väärin, mitä te taistelette. Meillähän on ihan... Kun jos! Mä en tarvi mitään suuta, kunhan saa... ei se ole. Ei, pois. Mä en anna tästä teille kummallekaan pisteet, mutta me voidaan kuunnella. No kuunnella. Sä et! Jos saat suudella. Okei, me oltiin kyllä... Oltiin lähellä. Me oltiin lähellä, mutta me oltiin aika paljon väärässä. Niin oltiin. Pienissä eroissa aika paljon väärässä. Jos sä saat suudella mun. Joo. Te puhuitte niinku, jos mä saan suudella sun. Aivan. Eli me oltiin ihan vitu väärässä tässä äskeisestä. Kolmas kierros on takana. Tässä kohtaa ei kerrota pisteitä. Okei. Okay. Eli seuraava kierros on teistä kiinni. Mä oon kysynyt Instagramin puolella teiltä yhden kysymyksen, joka liittyy musiikkiin. Siinä on kaksi vastausvaihtoehtoa. Se kumpi on saanut enemmän prosentuaalisesti ääniä, on oikea vastaus. Tässä väärästä vastauksesta lähtee miinuspiste, oikeasta yksi piste lisää. Jou! 8 kysymystä. Let's go! Tähän tää homma ratkaa. Miinuspisteitä. Ensimmäinen kysymys tulee tässä. Mitä yleisö on vastannut? Kumpi on parempi klubibängeri? 50 Cent Candy Shop, Flowrida Low. Sanoin ehkä, että ehkä Roope oli eka tähän. 50 Cent. Oikein. Yes. 58, low 42. Okei, ei. Aika lähellä. Aika lähellä. Aika tosi lähellä. Seuraava kysymys. Kumpi soitin on parempi? Kitara vai piano? Nyt oli Lauri. Varmaan kitara. Saa vaihtaa. Kitara. Kitara, yksi piste sieltä. Tiukka myös tää. 56% sanoi kitara ja pianon pimputtaja oli 44. Kumpi artisti todennäköisemmin tykkäisi Suomesta? Ed Sheeran vai Harry Styles? Oho. Mä sanoin Ed Sheeran. Sä sanot Ed Sheeran? Joo. Muista se tykkää Suomesta. Minttu. Oikea vastaus on Ed Sheeran. Ah. Joo. Kyllä. 71 Ed, 29 Harry. Aika selvä. Se Harry on ehkä enemmän semmonen Hollywood. Niin se on vähän. Mutta ehkä mä ajattelisin tossa sitä, että Ed on kuitenkin niin lähellä samanlaista kulttuuria, mitä Suomi on. Okei, ei oo ihan tuntureita. Niin kuin lähtis, mut jos... Kaljaa ja... Niin, tätä pubikulttuuria, että Harri Sedälle ei ole ehkä ihan sitä. Mutta. Anyway, mennään seuraavaan. Tää on tämmönen välibonari. Ei muuten liity musiikkiin. Pränkki. Mitä? Täältä tulee. Plotvist. Tää on plotvist. Kumpi mieluummin? Lentokoneessa märät sukat vai lentokoneessa ilman kuulokkeita? Roope.
Kumpi mieluummin? Kumman valitsisit mieluummin? Tää on helppo. Sulla on märät sukat vai ilman kuulokkeet? Ja tässä kohtaa haluan sanoa, prosentit 51-49. Siis jengi haluaa noin paljon kuulokkeet lentokoneeseen. Kumpi se on? Mä valitsen sen, että mieluummin märät sukat kuin kuulokkeet. Täh. Oikea vastaus on, ihmiset olisi mieluummin märillä sukilla lentokoneessa kuin ilman kuulokkeita. Oikeesti? 51% jengissä sanoi, että märät sukat. Jos saisit valita tänä vuonna vain yhden keikan, mihin menisit? Menisitkö mieluummin Justin Bieberin keikalle vai Drakein keikalle? Yes, Drake. Toi on väärin. Justin on ollut Suomessa 2 kertaa, Drake ei ole ikinä. Oikea vastaus on Drake. Ai menikö se oikein? Joo. 53% näkisi mieluummin Drake. Ehkä sen takia, että se ei ole. Ainoa perustelu oli tuohon se, että Drake ei ole ollut Suomessa ja Justin on ollut 2 kertaa. Jos pitäisi kuunnella vain yhtä artistia koko vuoden, kumpi se näistä olisi? Sex Main vai JVG? Kaivaksä kuoppaa? Tää on vaikee. Äijä kaivaa kuoppaa. Tää on vaikee. Mä jotenkin ajattelen, että jengi luottaa semmoseen niinku kivijalkaan. Tai semmoseen, joka on ollut pidemmän aikaa, niin JVG. Eli sä niinku petaat tässä silleen, että enemmän tuotantoa ehkä. Että on mitä kuunnella. Niin. Mun vastaus oli Sex Man. Okei. Okay. Ja oikea vastaus on JVG. Millä prosentilla? No ihan vitusti. Okei. 77. No se oli selkeä. Seuraavan hyvin mielenkiintoinen kysymys tulee tässä. Kumpi tulee mieleen nimestä Lauri Haava? Oi Aino vai Jyväskylä? Oi Aino. Oliko se sun? Joo, Oi Aino. Tää voi olla kyvääri, tää voi olla kyvääri. Kumpa sä toivoisit? Tavallaan jossain määrin joo Jyväskylä, mut sit taas mä ymmärrän, jos se ei oo se. Et se on se toinen. Koska se oli mun mielestä niin iso hitti silloin. Mm. Silloin vuosia sitten. Mut sit Läppä Story, koska se oli vaan se semmonen biisi, mikä tehtiin jonkun studiosessorin. Tai mä olin vaan silleen, että mä haluun vaan räppää, mulla oli ollut tää läppä, että jossain vaiheessa, oh, riimi. Joo, shit. Et mä haluisin se, kun sinä käytetty sitä Mandy alkuperäisbiisin alussa silleen niin kuin sämplätty lauluna tavallaan, että se on muutettu siitä suomen kieleksi. Se on alkuintro. Okei. Okay. Joo, se katkaa se Mandy-niminen biisi. Ja sit mä vaan muutin se Ainoksi. Se oli niin kuin, vähän niinku joke. Ja nyt mulla on tulos koko levy Aino nimellä tai silleen, että se vaan muutti tavallaan sen koko muutti suunnan. Muutti niin. Siisti. Levy tulossa. Joo. Musta on kiva kuulla näitä juttuja. Ja sehän meni YouTube eka. Siinä sen näkeekin. Mä haluaisin sitä, että se oli vaan niinku YouTube-droppi. Niin oli. Ne, ai niin. Niin, se oli kuukauden YouTubessa, ennen kuin se tuli Spotify. Sieltähän mä luukutin sitä. Mä olin vaan silleen, että kyllä mä voin tänne droppaa Spotify, mä haluun tähän niin biisin vielä kylkeen. Niin sit sen kanssa, sit tuli yksi pullo siihen kylkeen. Vielä yksi kysymys tähän väliin. Let's go. Sun sukunimi on Haave. Onko se niin kuin, täysin suomalainen sukunimi vai mistä tää tulee? Mistä tulee? Mun sukunimi ei ole Haave. No. Se voi googlettaa, mikä mun... Mikä sun sukunimi on? Mä tiedän, mikä se on. Mikä se on? Haavista. Joo. Joku joskus sanoi, että onko mä virolainen, joku kysyi mut joskus. No se vähän, kun mä mietin, että se voisi olla just joku tollainen, mutta sitten kun sä näytät kuitenkin suomalaiselta ihan täysin, niin mä olin silleen, että no, okei, Viro on suomalainen. Mä en pitäisi tota ees niin tyhmänä kysymys, koska mä en siis tietäis tota. Arvaa, mistä mä tiedän sun sukunimen. Golf Gamebookista mä näin, mä otin samassa tunnossa. Siellä oli koko nimi. Mutta mut on niin jännä, koska mä oon niinku, että... Et mä oon silleen, että toi on niinku tosi selkeä. Joo, niin se, ja hyvä näin, mieluummin näin päin. Ja se on todella, musta on Leija nimi, siis niinku taiteilijan nimi. Hei, kiitos. Se on very good. Se on itse asiassa, se nimi, mistä se on tullut, niin mun IG-käyttäjä oli joskus vaan Lauri Haaf. Ja sit kun piti laittaa eka biisi ulos joskus, niin oli vaan silleen, että en mä nyt keksi mitään uutta nimeä mulle. Mennään vaikka tällä. Ja mä muistan myös silloin, että Kanye West, niin siinä oli vähän niinku samaa. Mm. Lauri Haava, Kanye West. Että se näyttää silleen, että siinä on about saman verran kirjaimia ja siinä on väliä. Ja sit mä ajattelin, että se on semmonen nimi, että sillä voi tehdä muutakin kuin tätä hommaa, jos haluu. Ja näin. Toi on aika siisti. Niin, sit se on jäänyt. Toi oli hieno. Hieno tarina toikin. Kyllä. Mutta oikea vastaus on siis Jyväskylä. 52% ihmisistä oli okay, kiva, eka asia, mikä tuli mieleen. Kiva tommonen niinku teeksä. Jyväskylä tuli ekana mieleen. Joo. Ja sit tuli Aino. Lauri! ei paljasteta sitä, että sä hei, nyt. Joo. Nyt se on musta niin vitu hyvä vaan siinä biisien alussa. Meillä on viimeinen. Okei. Okay. Ai meillä on vielä yksi. Meillä on yksi jäljellä vielä. Tässä vaiheessa vielä, jos sä oot videossa mukana, droppaa meille tilaus ja kerro kommenteissa, kenet sä voisit haluaa seuraavan levyraadin pariin. Lauri on ollut nyt pilottijaksossa erittäin hyvä vieras. Kuka ei seuraa? Ja viimeinen kysymys kuuluu näin. Festareilla kumpi tilanne mieluummin? Kadotat ystävän väkijoukkoon vai väkijoukossa tulee kauhea kusihätä? Lauri. Kumpi mieluummin? Kusihätä. Kyllä sä haluut kaveris. Mäkin vastaisin varmaan näin päin. Oikein vastaus on itse asiassa väkijoukko.
että mieluummin tilanne, että kadotan ystävän väkijoukkoon kuin kusi. Mut se on kyllä todella raskasta, että sä joudut lähteä sieltä nyt vessassa. Eli Minttu, ei ottaa Minttu. Mä pystyn ottaa yhden. Se yksi Minttu. Vittu, sä oot nöyrä äijä. Tulosten laskuaika. Onks tässä teillä joku? Tosta te sait. Yks tommonen Lauri-rumpu tohon. Koukus ensimmäisen levyraatin voittaja. Onko se tänään Koukus jäsen vai onko se tänään artisti, kuka tuli piinapenkkiin? Voittaja on tänään Lauri! 20 pistettä, Roopel 16. Joten me tultiin aika, Roope saa aika helvetisti nimittäin kiinni siinä jatka biisin sanoa. Vähän joo. Saitko se tuplapisteet siitä? Joo, siinä sai katsoa kakkosia. Joten tää meni aika jännäksi, joten kova. Onneksi artisti olkoon. Voitti tänään, mutta katsotaan ensi kerralla kumpi voitti. Meillä on yleensä tähän loppuun tapana aina antaa meidän vieralle vapaus kertoa mitä haluu kameralle. Lauri, onko sulla jotain sanottavaa? So, Lauri Have This Moi, ainoa albumi ihan just ulkona. Eli ottakaa Lauri albumi kuunteluun, kunhan se droppaa. Me nähdään taas viikon päästä seuraavana arkipäivänä. Eikö viikonpäivänä? Seuraavana viikonpäivänä. Se on moi. Moro!